niin, Laakus. Kohta saat tulikasteeseen. Kähö! Onks granut varmasti kunnossa? No putkessa on granun nopeammin, mitä sä ehdit painaa liipasinta. Turhaa hermoilla, pojat. Luotetaan vaan toisiin. Lääkintämiehiä! Ryssän vaunu! Kello 9! Tulta! Niin sitä pitää. Lisää vaunuja! Tulta! Kello 11! Aja eteenpäin! Hyvä! Tulta! Sartio, hylsi juuttu! Saatana! Aja tien sivuun! Leka, täällä 19! 4 vaunua tuhottu! Sotka suunnassa kello 13. Meidän Pekka alas, että saa tykin kohdalle. Hyvä! Toimitaan nyt ainakin tällä lailla.